Mulla varmaan mitä fyrkkaa nyt maksaa varikolla. Tuolla varikko. Hirveema. Nyt mä joudun vähän rikkoa RP-meininkeä. Mä en jaksa juosta tonne asti. Hei! Mikko ajaa varikolle asti. Tää kato Uberi kyydissä. Mikko ajaa varikolle. Hei. Varikolle. Kyllä mä muistan sut, mamma. Big mamma. Ohohoi, täällä on toinenkin big mamma. Ei vittu, ne tollehan ne moikkas. Hei vittu, ajaa mut tonne varikolle, hei. Mitä sä teet, satana? Mulla alkaa ottaa pannu, hei. Mikä siellä nyt mä... Ota mut varikolle ajaa, satana. On täällä tiime, kun ei saa IB... No niin, kiitos. Mä voin heittää 300, mulla on sen verran fyrkkaa tullut tässä. Ihmeellisiä nää Uberit nykyään, kun ei ne ei saada kuskaa enää. Vai mikä täällä on meininki? Onks mä Uber kuski? Oo, mä kyllä mä Uberille soitin. Tää oli sama numero näytti oleva. Oh. Ei mielenkiintoista. Mä oon kyllä ammatiltani asianajaja, mutta... Jaa, mä luulen, kun Uberi, mä katson mun kännykäs näyttää, kyllä se Uberi tää oli. Onks sulla varmaan, onks sun veljä vai broidi vai kenen sulla on tossa toi kännykäs toi numero? Sulla... Mä tiedän. Tää on mut hyvä meininki, mä en tosta 300 höntsää päälle. No niin, kiinni, kato. Mitäs taas nyt annettiin? Vittu, kun mä en muista näitä nappuloita. Olisiko mä nyt löydän nää nappulat täältä? Mulla on tää lompakko vähän tää kateis eri taskuissa. Hanna. No niin, kiitos, ei mitään.